Päivää. Ei oo mun. Ei ku missään Pasuri. Täällä ei vissi yhtään 2 metristä tää joukkueesta. Maassa. Hyvä Janne. Haluatko mennä maalle? En halua. Onko ihan varma? Oo. Vielä ei siis mieluummaa pelaa. Tää on viis. Nauraa meille. Miksikä? Ei varmaan nyt paska tyyliä jäljellä. Ei mä katsota niin. Nauraa äijille. Mihin sä olit laittamassa mun? Kärkeen. Joo, käy. Pappi. Jässä siihen keskentään. No mä oon siinä niinku kärjeä ja keskustan välissä, mikä se on? Juu. Mä oon ollut sen topparin. Sit tota, Nikke. Ai sä oot kärjes. Mut kyllä me nyt tarvitaan sun jalkoja vähän enemmän, että voidaan sulle vähän enemmän tatsia. Kyllä me halutaan sulle vähän enemmän. Ketä meillä on pakkeja? Meikin voi olla pakki. Voin mäkin hypätä sitä. No leikin on ihan, leikihän on leikin ihan pakki. Hampus se ei kyllä. Puolustaja. Siinä on toppari. 4-4-2. Siis laitapa. Millä todennäkö? 4-4-2. Mulla 4-2 on ylivoimaisesti helppo yläntä. Siinä on joku. Odota. Sen pystyy niinku laittaa ihan tuosta. 4-4. Onko se Mäksä? Joo. Mäksä, Uiri, Leegi. Olle. Onko sulla joku parempi? Ola. Alka ola. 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 Pikku ola. Joo. Pikku ola. Miksei pahis? Kyllä se on pahis. No pahis. Pahis on hyvä. Koska nehän on luulet, kun niillä on isoja miehiä, niillä on monni, kun yritetään ne pippoja, koska ne luulet, ne on kovia. Pitää vaan jaksaa. Sukille, sukille koko ajan. Onnet ei muista, kun oli Tepsis pelasi joskus sellainen kuin Armand One. Näyttää, mutta kamera on huono veskari. Onko teitkin 11? On varmaan. Siis veskari kanssa 11. Onko kapteenit missä? Tässä. Täällä oli Simo. Siima. No se eikö se... Mä tarkoitan 2 kappia. Niin. No niin. Arvotaan puolet. Sitten te puhutin. Ottakaa KPS ja voittaa yhdestä poikki KPS ja voittaa valitsee puolet. Toi ei saa mitään kiinni. Mä halutaan vaihtaa ton puolet. No niin hyvä. Vihelää, vihelää näin. Thank you.
hyvä huomio. Hyvä Monster. Mitä siellä? Se on aika toista. Se eka sä yritit keskittää, mikä meni tässä. Ei, se mä yritin ampua. Mä yritin tehdä tämmönen ulkokierteellä sinne. Mut justiin, et eka mikä meni tonne ihan päin helvettiin, niin sen sä yritit keskittää. Toi mikä meni maaliin, niin sen sä yritit keskittää. Keskikentät ja tota, kärki, niin mut jos joku juoksee ylös, niin se ei niinku pitkään matka tonne alas, niin joku kärki voi juosta myös alas sitten siihen. Hei! Entistä kovempana seuraavan puolen. Tää hölihän ei tykkää haitsuksikaan. Tän viikon alkuun vielä. Oli aeroomista toi loppu. Tällä pallolla. Ei oo mitään hätä, ei oo mitään hätä. Vähän tota, kun me hyökätään me joskus, se joskus kuudellakin. Keskenttä, niin meillä vuotais niin. Välisiin. Me menetellään liikaa siihen, me yritetään kikkailla. Joo joo, mutta mä sanoin vaan. Äkiaani tuli auttaa alas, joo joo, hyvä fiilis. Niin mä en vaan jaksa aina. Puolustus on ihan hyvä. Joo, kyllä tuli tos jaksa. Mut mä voin kyllä uhrata itteni siihen, että mä oon vähän enemmän alhaalla. Voit ottaa siis sillä, niin, jos lait itse siihen niin, koska sit alemmas keskellä, pystyt kuitenkin rakentamaan se siellä. Niin. Mä jään vähän sinne ja sit meitä on viisi siellä alhaalla. Ja sit tota, joo, te hoidatte sit yli. Se on monesti just, että tarvitsis sen yhden äijän, joka on vähän sinne ylempänä, kun ei uskalla lähteä sitä linjasta vastaan. Ei, nimenomaan. Ja sit tota, joka oikeesti haluu palloa, koska siinä ei ole mitään järkeä, että se vaan niinku kävelee varjossa. Kun teillä on pallo siinä, niin sitten joudutte vaan heittää sen koko ajan vaan pois. Ravelli. Oi! Ei käy vaan.
Monta jäljellä. Joo, kyllä tää oli aika selkeästi valkoisten matsi ja sai kaveri sai siihen hyvä alu ja teki 1-0, mutta sitten aika vakuuttavasti kyllä tehtiin sit 6 maalia putkeen. Ja mulle jaettiin palloa aika kivasti siitä, niin oli helppo työ laittaa pallopussukkaan. Joo, me todettiin, että on vähän, ainakin ekalla puolella vähän tällainen pienempi kokoisempi maalivahti nyky-pudisveskari standardien mukaan, niin sovittiin, että laitetaan palloa luukulle ja katsotaan miten käy ja nyt se onnistui aika hyvin. Saatiin palloa sitten verkkoon siinä.